Moi. Tänään ajattelin puhua ruutuajasta. Ruutuaika-termiähän käytetään aika usein semmoisessa yhteydessä, että paljonko lapset saa käyttää vaikka tietokonetta tai katsoa televisiota, tai sitten aikuiset puhuu ehkä ruutuajasta sen tyyppisesti, että pitävät huolta, että ruutuaika pysyisi kohtuullisena, ettei se vaikka somen käyttäminen häiritsisi unta tai että elämä pysyisi aktiivisena. Mä nyt keskityn tähän perhe- ja lasten ruutuaika-kysymykseen. Ensinnäkin mä haluan todeta, että ihan jokainen perhe, jokainen lapsi, jokainen vanhempi on erilainen. Ja jokaisessa perheessä niin varmasti sen perheenjäsenet osaa parhaiten määritellä, että mikä heille sopii. Eli mun mielestä ei ole mitään yhtä kaikille pätevää tapaa toimia. Mä itse olen ajatellut niin, että säännöt pitää olla reilut, eli en voi vaatia ainakaan lapsilta sellaista, mitä en itse voisi noudattaa myös. Että mun mielestä on surullisia joskus tapauksia nähnyt, että lapsilla on hyvinkin tiukka ruutuaika, mutta sitten aikuinen kyllä notkuu somessa niissä sosiaalisissa tilanteissakin niin, että se ei tunnu niin kuin silloin oikealta. No, mä tunnistan itse, että ensinnäkin mun työ liittyy tosi paljon someen ja nettiin. Mä oon siis markkinointipäällikkö ja teen nimenomaan digimarkkinointia, eli on kaikissa kanavissa läsnä aika aktiivisesti. Mutta toki mulla on hyvin niin kuin sitten vapaa ajassani sillä lailla. Mä oon niin kuin määritellyt, että milloin on mun sen somettelun aika, ja sitten taas jos mulla on vaikka liikunta-aika tai kodin hommien aika, niin sit mä pyrin niin kuin laskemaan kännykän kädestä ja välillä unohdan sen jopa kotiin ulos lähtiessäni, mutta olen kyllä aika someaddikti jossain vaiheessa ollut, että nyt se on ehkä mun mielestä rauhoittunut. Että mulla on enemmän niin kuin, että sille on oma aikansa ja paikkansa. Mutta näin ollen, kun mä olen todella paljon siellä somessa, niin mun olisi tosi kohtuutonta ehkä lähteä vaatimaan niin kuin lapsilta semmoista, että, tai nyt jo nuorilta, että no, te olette siellä kuitenkin vähän, vaikka minä itse notkun siellä koko ajan. Ja mä sitten niin kuin mietin sitä kautta, että mikä mun mielestä on tärkeämpää kuin se kiva peli tai someharrastus siellä verkossa. Ja mikä on semmoinen minimimäärä muuta juttua, mikä pitää hoitaa, jotta ihminen voi niin kuin hyvin, ettei se ole vaan se pelikone. Ja mä oon niin kuin puhunut ja ajatellut tämän näin, että lapsilla on tietyt jutut, mitkä pitää hoitaa, joista tärkein on nukkuminen. Eli pitää huolta, että saa tarpeeksi unta. Ja sitten on ihan koulunkäyntivelvollisuus tietenkin, joten kouluhommat menee pelaamisen edelle. Sitten mä pidän tärkeänä sitä, että syödään, niin kuin että ruoka-aikaan tullaan, niin syödään, eikä niin, että syöminen menee kauhean epäsäännölliseksi, koska ei päästä pelistä irti. Ja sitten tavallaan se neljäs on ollut mulla semmoinen, että jos kaveri pyytää vaikka ulos tai kylään tai muuta, niin niistä sosiaalista suhteista niin kuin pidettäisiin huoli. Että niiden pitää mennä niin kuin edelleen. Mä tarkoitan, että kenenkään kanssa pitää väkisin leikkiä, mutta se, että ei niin kuin eristäydytä, vaan otetaan kaverit mukaan ja tehdään yhdessä. Ja jos nämä niin kuin sujuu, niin ei mulla ole tarvetta kontrolloida sitä muuta tekemistä. Silloin kun lapset oli ihan pieniä, niin toisen heistä kanssa meillä oli semmoisia haasteita, että hän oli tosi kiinni Nintendossa ja sitten vaikkapa näkyi semmoisena vaikeutena, että jos piti lähteä vaikka kauppaan tai kylään tai jonnekin, niin siitä pelistä ei niin kuin päässyt irti. Ja silloin me jouduttiin alkuun tekemään sellaisia, että peli meni jäähylle. Se meni jääkaappipakastimen päälle ja se saattoi olla siellä siis ihan päiviäkin. Mutta kun lapsi sitten oppi sen, että sitä ei kiukuttelemalla saa ja että silloin kun sanotaan, että nyt pitää lähteä, niin silloin kannattaa lähteä. Niin hän oppi sen aika pian niin kuin neuvottelemaan niin, että voiko hän pakata mukaan ja käykö, että hän siinä sitten vaikka automatkalla tai palatessa tai ehkä jossain välissä, sopivassa välissä sitten voi sitä pelata. Tai niin, että me otettiin se vanhemmille ja sitten kun oli sellainen sopiva hetki, että no nyt on mennyt tosi kivasti tämä kauppareissu ja nyt tässä onkin jo odottelua
jonnekin, niin sitten sai hetken pelata. Niin sitä niin kuin opeteltiin, mutta eipä ole sen jälkeen, en tiedä, ehkä puoliso on eri mieltä, ehkä hän on joskus netin laittanut poikki, kun on hermostunut, että kun yölläkin kuuluu kaverin kanssa pelatessa naureskelua, mutta mä oon niin kuin kokenut, että ainakin noi pelihommat, niin ne on tuonut jopa turvaa, että kyllä mun mielestä on mukavampi, että nuoriso tuolla niin kuin kavereiden kanssa pelaa, pitää ympäri maapalloa heihin yhteyttä ja on tavallaan niin kuin kotona turvassa, vai versus, että itse olin tuon ikäisenä pyörin kylillä ja olin yhtä muuten niin kuin ulkona, eikä minuun saanut mitään yhteyttä. Et nyt mä tiedän aika hyvin, missä he on ja kenen kanssa. Ja sitten se kielitaito ja se kaikki ne tietotekniikkataidot, mitä he on oppinut tuota kautta, niin voin olla vain häkeltynyt. Joten en tavallaan näe siinä pahaa, kunhan pitää huolta näistä perusjutuista. Voi miettiä sitten tietenkin joku, että no eikö nämä lapset liiku yhtään, niin en ole siitä kauhean huolissani, että jotenkin tuntuu, että se liikkuminen tulee niin kuin luontevasti, että välillä on kausia, että öllyttään kotona, mutta välillä on sitten, toinen on ihan himoliikkuja suorastaan, ja toisella tulee sitä arkiliikuntaa, sitä koulumatkoista. Että en ole huolissani siitäkään. Musta jotenkin upeita nuoria. Minkälaisia ruutuaikoja sulla on? Seuraatko joko oman tai perheenjäsenen kohdalta? Niin kuin parannusehdotuksia otetaan vastaan, eli kiinnostaisi kuulla, että ootko tyytyväinen siihen, miten paljon ruudun edessä tulee itse tai läheisten vietettyä aikaa ja minkälaisia pelisääntöjä oot sopinut. Nähdään.